Moi, mä olen Jenni Vaskelainen ja toimin asiantuntijana Lounais-Suomen syöpäyhdistyksessä. Lounais-Suomen syöpäyhdistyksessä on nuorille ja heidän lähiaikuisilleen suunnattua nikotoimintaa, jonka painopisteenä on nikotiinituotteiden käytön ehkäisy ja lopettamisen tuki. Ja toki tehdään myös muuta nuorten terveyden edistämisen toimintaa. Toimintaa toteutetaan siellä, missä nuoret ovat, eli kouluissa, harrastuksissa, nuorisotiloilla. Vape-ilmiö on uusi, trendikäs sosiaaliseen mediaan ja nuorisokulttuuriin liittyvä ilmiö. Vape-ilmiö on siis sähkösavukkeen käyttöön liittyvä ilmiö. Ja tähän liittyy myös rikollisuutta, kuten laitonta myyntiä ja velanperintää. Nuoret tarvitsevat tietoa, oikeaa tietoa vapeen liittyen, sillä tupakkateollisuus luo terveellistä kuvaa tuotteesta ja niiden käytöstä. Ja oikean tiedon antaminen on kaikkien aikuisten tehtävä. Kaikki tupakka- ja nikotiinituotteet ovat nuorille haitallisia nuoren kehityksen ja kasvun kannalta. No mikä vape sitten on? Eli vape on sähköllä akulla toimiva laite, joka kuumentaa laitteessa olevaa nestettä hengitettäväksi höyryksi, niin sanotusti aerosoliksi. Vape ei sisällä tupakkakasvia eikä käytössä tapahdu palamisreaktiota. Saatavilla on useita erilaisia malleja ja tyyppejä, kertakäyttöisiä, monikäyttöisiä ja itsesäädeltäviä. Ulkomaisista nettikaupoista tilattaessa sähköturvallisuutta ei valvota samalla lailla kuin esimerkiksi Suomessa, ja vaarana on, että tuotteissa on vikoja, jotka saattavat aiheuttaa käyttäjilleen vaaratilanteita. Sähkösavukkeen eli vapen nesteet sisältävät pohjanesteen, makuaineita ja kemikaaleja, usein nikotiinia, ja lisäksi sieltä on löydetty epäpuhtauksia, kuten lääkeainejäämiä, kasvimyrkkyjen jäämiä, raskasmetalleja, säilöntöaineita ja pesuaineita. Lisäksi näissä vapeissa on yleensä tuoteselosteet epäselviä ja nesteiden pitoisuudet samankin kaltaisten tuotteiden kanssa voi vaihdella. Markkinoilla on myös nikotiinisuolaa sisältäviä nesteitä, jolloin nikotiiniin sekoitetaan happoa, esimerkiksi bentsohappoa, ja näin saadaan alhaisempi pH. Tämä mahdollistaa suurempien nikotiinipitoisuuksien käyttämisen, koska nikotiini ei tällöin ärsytä samalla lailla kurkkua ja hengitysteitä. Tupakkateollisuus tietää todellakin, mitä nuoret haluavat. Vapea on olemassa useita satoja erilaisia makuvaihtoehtoja, kuten hedelmä- ja makeismakuja. Makuvaihtoehdot kiinnostavat nuoria. Tuotteita käytetään, koska ne maistuu hyvältä, juuri siltä, miltä ne tuoksuvatkin. Makuaineet hälventävät myös mielikuvaa siitä, että tuote olisi haitallinen. Miedot hajut ja tuoksut, pieni kokoisuus ja huomaamattomuus mahdollistaa sen, että tuotteita pystytään käyttämään aikuisilta piilossa. Lisäksi laitteissa on käytetty innovatiivisuutta, eli laitteessa on monimutkaisia ominaisuuksia, kuten vaihdettavia osia, säädeltävää tehoa, lämpötilan säätöä, kosketusnäyttöä, langattomia yhteyksiä. Ja lisäksi osassa on ominaisuuksia, jotka mahdollistavat pelailun ja leikkimisen. Värejä, kuvioita ja tyylejä on monenlaisia ja sitä kautta voikin ilmaista omaa persoonallisuuttaan ja tyyliään. Eli laite voi olla myös asuste tai symboli. Lisäksi vapettaminen mahdollistaa yhteisöllisyyden kokemuksen, eli somekanavissa nuoret jakavat haastevideoita ja vinkkejä laitteiden tuunaamiseen ja ovat luoneet täten kokonaisen yhteisön. Vapettaminen nähdäänkin vahvasti sosiaalisen median toimintana, joka on vallalla tällaiseen digitaaliseen kulttuuriin. Sähkösavukkeita käytetään usein myös yhdessä ystävien kanssa
ja se tarjoaa tavan kokoontua yhteen. Ja sitten taas nuori, joka ei halua käyttää tuotteita, voi kokea ulkopuolisuuden tunnetta ja siten painetta alkaa käyttää tuotteita. No, vape sisältää usein myös nikotiinia ja nikotiini aiheuttaa voimakkaan riippuvuuden. Aivot kehittyvät voimakkaasti yli 20-vuotiaaksi, jolloin ne on herkkiä erilaisten keskushermostoon vaikuttavien aineiden, kuten nikotiinin vaikutukselle. Ja riippuvuuden syntyminen ei vaadi säännöllistä tai pitkäaikaista käyttöä, vaan osa nuorista voi kokea riippuvuutta jo lyhyenkin käytön jälkeen. Nuoren on usein vaikea hahmottaa tavan ja riippuvuuden eroa. Ja jos altistuu nuorena nikotiinille, niin aivojen toimintaan ja rakenteisiin voi jäädä ihan pysyviä haittoja. Riippuvuuden lisäksi vape aiheuttaa keuhkojen toiminnan alenemista, eli heikentää toimintakykyä keuhkoissa, ja lisäksi on tutkimusnäyttöä siitä, että se lisää riskiä sydän- ja verisuonisairauksille. Pitkäaikaisvaikutuksia ei valitettavasti vielä varmaksi tiedetä, mutta tiedetään, että vape-nesteistä löytyy syöpää aiheuttavia yhdisteitä. Huomioitavaa on se, että kaikkien päihteiden saatavuus on nykyään todella helppoa. Nuoret voivat hankkia näitä eri sosiaalisen median kanavista, verkkoyhteisöistä tai suoraan välittäjiltä. Ja vaikka nuori ei itse käyttäisi tuotteita, niin hän usein tietää silti, mistä niitä pystyy hankkimaan. Jokaisella aikuisella on mahdollisuus ja velvollisuus vaikuttaa nuoren terveyskäyttäytymiseen, myös vapen käyttöön. Nuoruus on yksi kriittisimmistä ajanjaksoista erilaisten terveyskäyttäytymisten muotoutumiselle. Ja siitä syystä on tärkeää käydä avointa keskustelua nuoren kanssa myös sähkösavukkeen riskeistä ja haitoista. Jos nuori on jo aloittanut sähkösavukkeen käytön tai haluaa lopettaa sen, on tärkeää tarjota tukea nuorelle ja auttaa löytämään asianmukainen apu lopettamiseen. Keskeistä on, että ottaa asian rohkeasti puheeksi nuoren kanssa ja tarvittaessa voi kysyä apua myös terveydenhuollon ammattilaisilta.